Auttaako se sulla mihinkään ulkomaille koskaan? Olisiko se mukava joskus lähteä, että olisi lämmintä ja taas lamiin. Mutta kun perkele, siellä on joka paikassa päin, mihinkä pitääkö sitä istua lentokoneessa, kun ei saa pääse edes terminaaliin, kun siellä on mielenosoittajia. Menee laivalla, niin sekin uppuaa tietenkin. Näytti, kun pannee vaan puita uuniin ja pannee vähän kahvit kiehuja. Leivot känttyä siinä koko joulua ja vähän kikkoa. Kyllä se siinä meni. En tiedä. No ei ne mene naapurikkaan mihinkään. Eikä täällä ole kerran varraakaan mennä mihinkään. Täällä on ihan hyvä täällä pimiässä Suomessa olla. Tarvitse mihinkään Taimaaseen lähteä vapaustaistelijaksi. Lonkko. Mihin ruokaa? Lonkko. Etelään päästä, vaikka kuinka kävelee. No ei päästä, vaikka käveltäis kuinka helvetin kauan. Toi lentää. Ei toi, jo pelottaisikin lentää, ne on pimiä. Vielä seis! Vieläkö tohtii täällä kaupassa auto? Niin, mitenhän se myymäläauto pääsee pitkään?